niinku sydäntä kylmä, sen pohjaton ahneus, että mä tavallaan niinku ehkä näissä vaaleissa, mitkä nyt keväällä oli, niin enemmän tapas sellaisia ihmisiä, jotka tuli niinku rintarottiin kysyä, että mitä sä mulle lupaat ja että lupaat sä korottaa eläkkeet tai keventää eläkeläisten verotus. Mä kysyin, että no millainen eläke sulla, että minkälainen eläkeläinen sä oot? No hän on 40 000 vuodessa. Mä sitten ei, että sori, että sit mä en oo sun ehdokas, mä oon niitten asialla, joilla on asiat kaikkein huonommin tässä yhteiskunnassa. Että se on kuitenkin näin, että sä et voi luvata kaikille kaikkea hyvää, tiedätkö? Se on kuitenkin päivittäin tekee sit politiikassa niitä valintoja. Että sä et voi, jos sä sanot, että minulla on 100 miljoonaa käyttää veronalennuksia. Sä voit valita, että sä annat niin kuin pennin jokaiselle tai sentin jokaiselle, tai sitten sä kohdennat sen pienituloisille. Nyt esimerkiksi mun paha pelkään, että tämä hallitus maksattaa suurituloisten veroalennukset leikkaamaan sosiaaliturvaa. Se on tosi kova. Se on oikeasti niin kuin tosi kova päätös. Mutta joku syy on, että Juha Sipilä halusi tehdä oikeistohallituksen ja siellä on paljon sellaisia tavoitteita, jotka tulee kyllä kirpaseen tosi kovasti.